niin, Sote ja Mattilan ruudussa, back in the business. Ja semmoista. Tuossa joku aika sitten oli aika hyvin kuvauskeikkaa, tai keikkaa, kuvauksia. Yksi lauantai tuossa pari viikkoa sitten oli tarkoitus kuvata Kemppaisen Ollille treenivideo. Sitä lähdettiin kuvaa, aamulla heräsin ja hörppäsin kahvit ja pakkasin kamerarepun saman tien ja lähdin tuohon figurille tuohon aika lähelle. Kemppaisen Ollille kuvaan nyt tämmösiä treenivideoita, se on tehnyt aiemminkin niitä. Mä kuvaan sille niinku no treeni osuu, että se kuvaa itse sitten no lätinäkohat niin sanotusti ja mä sitten editoin ne minun omalla tyylillä. Omalla tyylillä ja sitten Olli pukkaa ne maailmalle sitten YouTubeen. Ja ei mitään, kävin kuvaa Ollille sen videon tuossa figuurella, tulin takas kotiin ja pakkasin repun taas ja lähdin kemmiin. Väinö laittoi viestiä tuossa syksyllä, tai laittoi linkin YouTubesta, että oli droneen laitettu taskulamppu kiinni ja pyöritty niinku auton ympärillä ja otettu pitkällä valotuksella kuva järjestelmäkameralla sitten erikseen. Niin siihen tuli ihan mukavia semmosia viiruja ja vähän valomaalaus tyyppisesti tuli valotus siinä, niin sitä piti ehdottomasti kokeilla. Ja meidän piti sitä jo syksyllä, mutta se vähän unohtui. Mutta nyt otettiin asiaksi. Kuvataan se lauantai-iltana ja sitten mulla oli sunnuntaina vielä, että mä käyn Anssin kanssa kuvaan Kallilla vähän suksi hommia, niin mutta ei mitään. Mä pakkasin, tulin kuvaamasta Ollia, laitoin videot menemään koneelle ja otin takaisin reposleikään ja lähdin kemmin. Päästiin kemmiin, kävin äitin potuilla niin sanotusti ja nyt sitten lähdin ajamaan sinne Väinölle ja kokeillaan sillä droneella, mikä menee 1100, mikä FPV, mikä se nyt on semmonen, niin sillä valaista autoa ja pitkällä valotuksella saan kuvaa ja tulee semmosia, pitäis tulla ainakin semmosia siistejä viiruja siihen, mutta ei mitään, lähden kokeilemaan. Musaat helehkattiin. Joo. Käytiin vähän näppäseen kuvia. Se ei nähä onnistu aivan hyvin se. Kyllä dronnen kun laittoi ton lampun kiinni, niin aivan hyvin sai. Hyvin onnistui nuo kuvat. Seukki kerralla kokeillaan silleen, että saadaan vähän kirkkaampi lamppu. Kirkkaampi lamppu, tai ainakin varaa akkuja tuohon lamppuun, niin se alkoi tuossa loppuvaiheeseen vähän himmenee. Varmaan senkin takia, kun täällä on 25 pakkasta, niin vähän tuntuu kaikki vehkeet. Mulla tämä kamerakin alkaa välillä herjaa, että akku ei ole yhteensopiva, että vaihan johonkin toiseen tai jotain muuta vastaavaa. Mutta kyllä se sitten taas jonkun ajan päästä alkoi pelaamaan. Se oli tosiaan, kun mulla oli tuo akkukahava kiinni, niin silloin se välillä herjasi sitä. Akku ei ole yhteen sopiva. Mutta sitten kun otti akkukahvan pois ja laittaa vaan alkuperäisen akuun tuohon kameraan, niin sitten se kyllä pelitti. Ei mitään. Tämä video oli tässä. Eikä ollut. Ei mitään, nyt sitten nukkumaan. Ja huomenna mennään Kallille. Kallille mennään ja kuvataan vähän videota varmaan, mutta pääosin kokeilen
valokuvia ottaa enemmän. Mennään tosta aamupäivästä ton valosaa vielä. Niin. Ei muuta, mä lähden editoimaan noita kuvia nytten ja palataan huomenna asiaan. Huomenta! Tai päivää. Onhan se kello jo. 11:50. Eikö se ole päivä? Mulla se on yleensä aamu. Anyway. Taas on hyvin jo pakkast. Parikymmentä raitaa ainakin. Tuossa kun joi aamukahvia tässä äitillä, niin tuli talitinttejä pyöri tuossa pusikossa tai semmosessa pensasaita siinä ikkunan vieressä heti. Saa ensimmäiset lintukuvat ikinä. Tai mitä niinku koitin ottaa. Onneksi oli se pitkä putki, niin sai sillä sai niin sai yhden kaksi kuvaa. Ne tulee nyt. No niin. Mutta kyllä se on. Mitä kattaako omaa? Setä Vittu, mä lähdin kyllä väärään suuntaan. Setä kuvaa paljon lintoja, niin kyllä se. Mullakin on tuo pitkä putki on 70-200 milliä, niin se on ainakin lintukuvi, niin kyllä se on liian. Ei sillä tarpeeksi kauas pääse monesti. Tänä sehän tietenkin, se on vähän niin ja näin, mutta kyllä siinä äkkiä on, että pitäisi päässä lähemmäksikin. Mutta joo, nyt on plääni se. Mä lähden hakemaan Anssin tuosta kämpiltä tai sen tyköä ja Anssi hain kyytiin. Kalli on kyllä kiinni, kun on yli 20 pakkasta. Taitaa olla 21 pakkasrajaa. Puoli ainakin näytti 25 pakkasta ja näin, mutta me lähdetään silti sinne ja otetaan sukset ja Anssi sitten kiikkuu ja minä kiikun välillä ja koetaan näpsiä kuvia. Kuvia ainakin tuota ja sais jotakin sistejä suksikuvia. Komia keli ja aurinko paistaa, niin mikäs tässä normaali suomalainen talvisää. Ei tää oo mitenkään eri. Ei mitään, Anssi kyytiä Kallille. Lähtikö palaamu alta? Laitanko Anssille persillemme? Laitan. Noniin. Saatiinhan me pari kuvaa. Ja vähän videopätkää. Anssilla tuli hiki, mulla ei. Joo. Mitähän mä tähän sanon? Eikä tässä mitään. Nyt lähden nakkaa Anssiin johonkin. Mä nakkaan sen kotia ja emännältä käy hakkee lotaan ja lähdetään takas Ouluun. Ei muuta, jos tykkäsit videosta, heitä peukkua ja muista tilata kanava. Ja niinku aina, kerro vaikka kaverille. Me nähdään seuraavalla kerralla. Se on morjens.